Kilpaspilkku on punainen. No niin, se on ihan hyvä. Sitten mennään. Otetaanko lää? Ei todellakaan oteta. Mä teillä on itteri, kun mä yritän pysyä Väkisäteen perässä. Se on ihan meikäläisen perusongelma. Ohi on kyllä hankala päästä. Väkisellä vaan vittu, kyllä siellä perässä pysyy, sitä on jossain katolla. Se on käynyt monta kertaa. Varmaan käy tänäänkin vie. Oo, täällä on aika turvallista kohta. No joo. Tossa tekis mieli kiviä vähän heitellä pois. No jos tommoseen... Tossa on vähän kannattaa. Tossa ei oo vauhtia niin paljon kyllä. Tommoseen kiveen kun oikein kunnolla menee, niin kai se voi. No tossa täytyy vähän katsoa tuolta paikapuolelta. Ois noin? Mitä? Ois no suhteen? Ne on varalasit. Ai sulla on varalla? Joo. Johon tuo sieltä päästä. Oh. Mä niin hullu, että mä ilman laseja. Vähän päällekkäin. Mä en raski käyttää noita, kun oli niin kallis linssi. Ei löytynyt Tampereelta muuta kuin tuplalinssejä. Saako näitä vahvuuksilla jo? En minä tiedä. Ei ollut kun tuplalinssejä joudun semmosen investoimaan, niin sillä raski ajaa enää. Oh! Menkää vaan!